6 eka. Käy. Minulla on sinulle mestariteos. Van Goghkin olisi kateellinen. Annas kun kerron, miten asia on. Minä en ole muuta halunnut kuin No niin, kuunnelkaas nyt. Olen karvainen ja sinne päin. Siis pois tieltä ennen kuin käy huonosti näin. Joo. Siitä tulee hauskaa. Aika paljon tuskaa. Kun Chris ja Mika yhdessä juustonat. Väisellä pokata keijuna. Siinä on ketsuppia, sipulia, suolakurkkua. Oh yeah! Pikkälät! Juustonat! Jotsi ovat syötävän upeita! Paprika majoneesia, grillimaustetta cheddar juustoista, pihvi, grillimaustetta pekoni, cheddar kastike. Shakala! Ihanaa! Nyt saattekin te minulta jotakin. Helvetin sen lempi. Huumeita. Kasvini, rakkaat kukkani. Vähän yhteistyötä, kaverit. Kaverit, ihan oikeesti. Kun tavarat tuo kaikki häviää, niin lapsuusmuistot luoksesi vain jää. Ei materia sielun rauhaa tuo. On ilo kaksin verroin suurempi. Näytän kasvini. Mua ystävää aina sentään rakastaa. Ei rahattomuus ystävyyttä taada. Et tavaroista onnea pois saada. Se maallista on vaan, se aina korvataan. Mut uutta ystävää et löydä milloinkaan. Täällä olis vismalaitaa. Kuussa kuollu ukko. Haluan laulaa juuri Suomeen palanneelle pojalleni tervetuliais lauluun. On surullinen paikkavuori tää. Kun tähtiä vain yksin tähyää. En edes aarrematta laukua, niin rakasta kuin muumilaaksoa. En ketään. Tein kaiken tämän, jotta saisit luistella. Ei. Ei tule onnistumaan. Parempi tarkastaa käsikirjoitus. Täältä tulee Chris. Sinä et geenjunaa killissaa.